Joo, kiitos Pyhä Henki, että vain ja ainoastaan on mahdollista sanoa seurakunnan ja Pyhän Jumalan kasvojen edessä, että Jeesus Kristus on Herran Herra, Pyhässä Hengessä. Aamen. Ja hän on minunkin Herrani, kuninkaani, vapahtajani, lunastajani ja olen saanut syntini anteeksi ja pahat tekoni, kun olen rukoillut Jeesuksen nimessä niitä anteeksi. Kiitos Jeesus. Monet varmaan haluaisivat tietää siitä niin sanotusta vanhasta elämästä jotain, niin vaimo sanoo mulle, että muista nyt siitä vähän edes sanoa, että älä ole aina niin raamatullinen. Niin minäpäs lyhyesti kerron tässä siitä vanhasta elämästä, että en tietenkään ollut uskossa silloin, enkä uskonut näihin asioihin yhtään. Pidin näitä kirkkoja ja kaikkia tämmöisiä niin vanhojen ihmisten paikkana, jossa ne aikansa kuluksi käyvät ja eräänä päivänä kuolevat pois, niin kuin minäkin kuolen. Sitä vartenhan kirkot on, että siellä siunataan sinne sitten haudan lepoon. Tämmöinen käsitys oli mulla kirkkoista ja rippikouluunkin kävi sen takia, kun nakkikioskilta kaverit hävisivät sinne, niin minähän menin perässä sinne ja en yhtään tykännyt olla siellä, koska en ollut uskossa enkä uskonut näihin asioihin, niin siellä vastenmielistä oli. Enkä tänäänkään olisi tänne tullut, jos en olisi uskossa, ei minulla täällä olisi yhtään mitään. Usko yhdistää meitä, Jumalanpojan usko, vaikka me tunne toisiamme, emme tiedä edes toistemme nimeä. Vaikka se tulisi tuolta viidakosta se mies ja sillä on Jumalan pojan usko, niin meillä on yhteys saman tien. Aamen. Sitä ei tarvitse lähteä anomaan ja kerjäämään, että onko vai ei. Se vaan on. Kiitos. Vanhassa elämässä tuli koulun jälkeen, kun 9:ltä pääsin, niin tuli tuo mukaan tämä alkoholi sillä tavalla, että harjun päällä siellä Lohjalla oli tämä ammatti. Koulu ja sitten siellä portaiden alapäässä oli mun kavereita, jotka oli kanssa päässyt koulusta pois. Ja mulla oli tarkoitus sitten sinne kiivetä sinne harjun päälle, että koulun jälkeen sitä ammattia hakemaan, mutta ei se onnistunut, kun kaverit oli siinä rappusten alkupäässä ja heillä oli kassissa sitten juotavaa ja se oli oikeastaan se niin kuin se. En lähde syyttelemään heitä, minähän sinne hölmöyttäni jäin sitten ja se tiesi sitten 20 vuoden reissu. Reissua mihin? No, joku voisi puhua Jerikosta tai jostakin muusta, mutta kyllä minä vien sen tuonne jonnekin Tuonelaan sen reissun. Maanpäälliseen Tuonelaan. Nimittäin ihminen, joka elelee tuolla kadulla, linja-autoasemilla, rautatieasemilla, toreilla, puistoissa ja sitten välillä katkopaikoissa ja välillä laitoksissa ja taas ja taas ja taas ja taas. Niin kyllä se on loputon semmoinen, mistä ei ikinä pääse eroon, vaikka haluaisi. Ja minuakin yritettiin monella tavalla niin kuin yhteiskunnan puitteissa, yritettiin, että minusta tulisi vielä niin kuin semmoinen mallikelpoinen kansalainen. Oli hyviä hoitajia ja tuollakin Hyvinkäällä oli niin hyvä palvelu, että vietiin lähes uusilla autoilla meitä holisteja kaupungille asioille, sosiaalitoimistoihin ja ties minne. Siellä uima-altaan äärellä valkoinen kylpytakki päällä mä mietin, että ensimmäisen kerran meni itseeni siinä vaiheessa, että mietin, että mitähän hyvää mä oon tehnyt, kun mä saan tällä yhteiskunnan piikkiin kylpytakki päälle istuskella ja minua hoidetaan näin hyvin ja viedään paikasta toiseen, että mitäköhän hyvää mä oon tehnyt ja mietin, että ei mulla kyllä ole mitään hyvää taustalla. Mutta mennään asioissa eteenpäin, koska 20 vuoden jutut, jos lähdetään selittämään, niin niissä menee varmasti tunteja. Yeah. Mennään vauhdilla eteenpäin ja tultiin siihen tilanteeseen, että elämä alkoi tosissaan päättymään erään apteekkitalon taakse Lohjalla. Ja
siellä sitten minun veli oli ensin tullut uskoon ja he sitten ottivat minun yhteyttä, että haluaisinko lähteä kristilliseen päihdekotiin nimeltä Toivola tuonne Hauholle. Olin kuullut Juise Leskisen kappaleesta tästä paikkakunnasta, kun Hauho, en tiennyt siitä mitään, että missä päin se edes on. No, kun olin päättänyt siellä apteekkitalon takana, että se, mietin silloin, että se on minun niin sanottu minun viimeinen päivä, että ei täällä kannata elää tämän pitempään. Että kaikki juhlat on nyt juhlittu ja se oli nyt tässä näin. Niin sinä päivänä tuli sitten se puhelu ja hyväksyin sitten, että lähdetäänpä sinne Hauholle. Ja ensin soitettiin sille päihdekodin johtajalle, joka sitten ystävällisesti, en tiennyt näistä uskon asioista vielä mitään silloin, niin hän sanoi, että olet sydämellisesti tänne tervetullut. Niin se oli oikeastaan semmoinen ainoa syy, miksi sinne sitten lähdin. Mä ajattelin, että miten siellä voi olla tuolla Hämeenlinnan korvessa niin kohtelias mies, että pyytää minut sydämellisesti sinne. Ja menin sitten sinne ja siellä sitten talon tapoihin kuului tämmöinen ohjelma, että ensin oli aamuhartaus ja sitten oli aamupala. Ja siellä oli kova ääni sillä johtajalla, kun se tiilitalossa huusi, että aamuhartaus, joka ei tule aamuhartauteen, niin ei tarvitse tulla aamupalallekaan. No, mehän mentiin tietysti, kun oli maha tyhjä, niin sinne. Ja kuunneltiin Jumalan sanaa ja hän julisti sitä ja sitten laulo vielä, soitti pianolle ja siellä meille näitä. Siinä tapahtui ne ensimmäiset herätyksen tuota askeleet. Minähän keskeyttelin sitä aamuhartautta aina, kun olin tuota täynnä tätä, oli kivisydän ja kovuutta ja sitä maailman antamaa rikkinäisyyttä, niin keskeyttelin sitä, että jätä papeille nuo hommat, että ei ne kuulu tänne korpeen, että anna vaan noiden kirkkojen hoitaa niitä. Niin se otti sitten sinne toimistoon puhutteluun ja kertoi, että hän on niin kuin uskossa ja täällä toimitaan tällä tavalla ja monet ihmiset on täällä tullut uskoon. Niin minä sitten tein siinä ratkaisun, että sanoin sille, että en minä ainakaan tule täällä uskoon. Mutta tulin kuitenkin herätykseen ja nyt mennään siihen Raamatun kohtaan, minkä haluan lukea meille kaikille. Nimittäin se on käsittämätön ihme, mitä tässä kohta luetaan. Johanneksen evankeliumi on tämä Jeesus ja Nikodeemus. Mutta oli mies fariseusten joukosta nimeltä Nikodeemus, juutalaisten hallitusmiehiä. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle: Rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Eli tunnusteosta puhutaan tässä voimakkaasti. Nikodeemus opettajanakin oli nähnyt nämä tunnusteot. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle: totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Sitten tullaan tähän kohtaan 4. Nimittäin näitä kun luettiin siellä päihdekodissa meille, niin me mentiin sitten yhden kaverin kanssa tupakkapaikalle ja todettiin siellä, että kyllähän ne vähän outoja puhuu nyt tuolla siinä julistuksessa, kun pitäisi mennä vähän niin kuin takaisin äidin kohtuun ja syntyä uudestaan. Kun puhuttiin tästä uudesti syntymisestä, niin jakeessa 4 sanotaan: Nikodeemus, joka on Israelin opettaja, kuinka voi ihminen vanhana syntyä? Eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Ajatelkaapa, me tuolla, tämä on yli 2000 vuotta vanha keskustelu, ja me siellä päihdekodissa siellä Hämeenlinnan korvessa niin pohditaan tupakkapaikalla ihan samalla tavalla, vaikka ei olla luettu koko Raamattua. Ihan samalla tavalla. Jeesus vastasi: totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mikä lihasta on syntynyt, on liha, ja mikä hengestä on syntynyt, on henki.
Älä ihmettele, että minä sanoin sinulle, että teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa, mistä tahtoo, ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Kun Jumalan henki tuli minuun silloin, siinä hetkessä, kun synti sen rukouksen, sanoin siinä tilanteessa, se oli minun mielestä etsikkoaika ja se oli otollinen hetki. Se oli se niin sanottu nyt hetki. Ja se oli minun mielestä viimeinen hetki, milloin sain sanoa sen. Ja Jumalan henki tuli minuun, niin kukaan ei uskonut minua. Se vanha kaveripiiri siellä satojen kilometrien päässä, niin ne ei ottanut mitään kantaa koko asiaa. Ei minkäänlaista. Yksikin sanoi mulle, että hän uskoo saatanaan. Mä sitten sanoin sille, että oot sä nähnyt sen. Minkä näköinen se on. Mutta nyt tätä on kestänyt, tätä uskon elämää, yli 30 vuotta. Siitä hetkestä lähtien. Ja sitten vielä olen saanut vaimoa ja perheen. Ja lapset on jo lähtenyt kotoa tuonne ammatteihin ja niin edelleen. Tyttö ja poika mulla on. Niin tuota, jos tämä olisi ollut sieluvihollisesta, niin mullahan olisi ollut useita eri liittoja ja lapsia siellä täällä ja tuolla ja varmaan olisi jo turpeen alla. Mutta Jumala järjesti asiat näin. Nikodemus vastasi ja sanoi hänelle, kuinka tämä voi tapahtua. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, me puhumme mitä tiedämme. Ja todistamme, mitä olemme nähneet. Ettekä te ota vastaan meidän todistustamme. Niin kuin tämä minun kaveripiirikään ei ottanut silloin alussa mitään kantaa. Ei edes sosiaaliohjaaja, joka vielä sanoo puhelimessa, että emme tämmöisiin kristillisiin paikkoihin ruveta maksusitoumuksia maksamaan. Minun olisi ollut parempi, jos olisin ollut niissä yhteiskunnan niissä paikoissa, missä annetaan aamulääke, aamupäivälääke, päivälääke, iltalääke, yölääke, aamuyölääke. Se olisi ollut parempi. Mutta nyt kun tuli Jeesus Kristus sisimpään sydämeen ja on täysin raitis, koska sain raittiuden hengen. Amen. Raittiuden hengen, jonka avulla voi mennä kaljakorien ja viinakaupan ohi, eikä tunnu missään. Halleluja. Ei minkäänlaista tuota. Oloa tulee, että voi voi, nyt jäi keskiolut tuonne. Jos ette usko, kun minä puhun teille maallisista, kuinka te uskoisitte, jos minä puhun teille taivaallisista? Eli tuota, me pystytään, tai Jeesus meidän kautta näyttää, minullakin on 3 vuosikymmentä raittiuden vuosikymmeniä. Tupakat kaikki jäi, tämä päihdemaailma jäi minulta. Niin 3 vuosikymmentä on tätä kestänyt, niin ei tämä mitään satua ole, eikä Raamattu ole satukirja. Minulle luettiin näitä, henki tuli ja näin kävi. Eli tämä on edelleen, evankeliumi on ilosanoma, se ei ole surusanoma, se on sille vanhalle elämälle, se on surusanoma, se on hyvästi sille vanhalle. Tämä on hyvä asia, tämä ottaa vastaan pelastuksen ilosanoma Jeesuksesta, Kristuksesta. Jeesuksen kautta tulee meihin pyhä henki. Tämä on pyhä hengen temppeli, tämä ruumis. Minä en tiennyt näistä mitään silloin, mutta nyt, jos 3 vuosikymmenen aikana ei ymmärrä näitä asioita, niin kyllähän se ymmärtämätön ihminen on. Mutta tällä ymmärryksellä ja tällä viisaudella, mitä nyt on tullut, kun on ollut sanan kuulossa ja rukoiltu ja käynyt monissa paikoissa todistamassa ja tämä elämä todistaa sen. Se on ihan tuota turha juttu, jos sanoo, että tunti sitten tuli uskoa. Ei se ole vielä, se on hyvä asia sekin, mutta ei tunnissa vielä niin kuin. Mutta vuosikymmenten varrella, että on jo perhe ja niin edelleen ja seurakuntayhteydet ja monenlaisissa seurakunnallisissa tehtävissä saanut olla. Kun miettii sitä menneisyyttä, niin ei yksikään seurakunta voi ottaa semmoista kaveria mihinkään tehtäviin, ei edes talonmieheksi, jos ei se ole Jeesuksen oma. Paljon olisi kerrottavaa, mutta nyt kun me eletään tämmöistä aikaa, mitä me nyt eletään, että joka tuutista työnnetään tätä pandemiaa ja tätä näin, niin ajatelkaapa, kun Jeesus aloitti toimintansa silloin
siellä Markuksen evankeliumissa se on. Rohkaisuksi sanoin tähän loppuun. Mutta tästä todistuksesta vielä sen verran, että kun tulin uskoon, eli uudesti synnyin ylhäältä, kävin myös sitten kasteella. Se on ihan päivänselvä asia, ei siinä ole mitään. Joo. Kävin rovastien, pappien, monien kanssa kävin kovia keskusteluja, mutta siitä huolimatta Jumalan sana meni kaikesta yläpuolelle. Ja joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Se on näin. Ja se, joka uudesti syntyy ylhäältä, se menee kasteelle. Ei sillä ole mitään epäselvää näissä asioissa. Jeesus aloittaa toiminnan Markuksen evankeliumissa. Jeesus parantaa Simonin, Anopin ja muita ensimmäisen luvun 31 jakeesta pikkusen matkaa eteenpäin. Ja hän meni hänen luoksensa ja nosti hänet ylös tarttuen hänen käteensä. Mitä tapahtuu heti sen jälkeen, kun Jeesus tarttuu käteen? Kuume lähti hänestä. Minä voisin sanoa pyhässä hengessä ja Jeesuksen valtuuttamana, korona lähti hänestä saman tien. Ja kaikki virukset ja bakteerit ja mitä täällä maanpiirissä on. Mutta illan tultua, kun aurinko oli laskenut, tuotiin hänen tykönsä kaikki sairaat ja riivatut. Eli kaikki. Se, jos historioitsijien kirjoja tutkitaan, niin väkimäärät on ollut suuria silloin jo Jeesuksen aikana. Sinne tuli paljon ihmisiä. Ei sinne tullut vaan 3 uteliasta ja 2 muuten vaan kävelijää sinne. Joo. Ja koko kaupunki oli koolla oven edessä. Koko kaupunki. Joo. Ja 34 tähän loppuun. Ja hän paransi monta, jotka sairastivat moninaisia tauteja ja paljon riivaajia. Hän ajoi ulos eikä sallinut riivaajien puhua, koska ne tunsivat hänet. Eli kun Jeesus liikkuu meidän kanssamme täällä ajassa ja me otetaan jotakin kädestä kiinni ja Jeesuksen nimessä rukoillaan se sairaus pois, olipa se mikä tahansa, niin kyllä se lähtee siinä. Joo. Mutta se tapahtuu vain ja ainoastaan Jeesuksen nimessä ja hänen arvovaltansa on siinä mukana. Me voidaan uskovina monesti pettyä. Minäkin olen, meidän naapuri sairasti Alzheimerin tautia 16 vuotta, niin mä rukoilin, että anna nyt tuon miehen edes sanoa minulle huomenta, kun mä käyn täällä. Niin yhden kerran se sai sanoa sieltä sairasvuoteelta, kiitos. Kiitos veljet, kun rukoilitte. Ja sen jälkeen hän kuoli. Eli ei omassa voimassa voi tehdä näitä. Eikä vaikka olisi kuinka pitkä uskon elämä takana ja seurakuntaelämä ja niin edelleen. Jos ei Jumalan voima vaikuta Jeesuksen kautta pyhässä hengessä, niin ei tapahdu yhtään mitään. Minulta lähti päihdeongelmat pois ja se oli Jeesuksen kosketus. Joo. Se on näin. Ja 3 vuosikymmentä on mennyt. Ja jos joku haluaa pitemmän selostuksen tästä, niin tervetuloa käymään minun kotona Saarijärvellä Loikankuja 2. Lupaan puhua koko elämäni sinulle, että tulisit uskoon. Joo. Nyt täytyy lopettaa, kun kello käy.